Maria Ainamo, kerro vapaasti, minkälainen tyyppi olet. No, mä oon iloinen ja hyvin sosiaalinen ja tykkään koripallosta, juoksemisesta, suklaasta erityisesti. Tykkään hengailla myös kavereiden kanssa vapaa-ajalla ja tykkään olla ylipäätänsä aika kiireinen. Eli tykkään ottaa itselleni kaikenlaisia tehtäviä. Miten sä ajattelet, että mikä ominaisuus tai erityispiirre tekee juuri susta hyvän kanavakonsultin? No varmasti kun ryhmässä toimitaan, niin se, että mä oon hyvin sosiaalinen ja avoin ja tykkään niin kuin toimia ryhmässä ylipäätänsä. Ja lisäksi mulla pursuaa hyviä ideoita, miten Yleä voisi kehittää eteenpäin parempaan suuntaan. Ja ylipäätänsä sellainen, että mä tykkään just tarttua haasteisiin ja tää kuulostaa just sellaiselta. Mikä se on tähän mennessä ollut parasta, kun sä oot nyt näin suunnilleen puolitoista päivää ollut kanavakonsulttina? No kyllä se on niinku, ihan ehdottomasti niinku uusiin ihmisiin tutustuminen ja tällaiset uudet elämykset, että just eilen käytiin kiertelemässä Yleä ja oli niinku aika mahtavaa nähdä sitten, niinku, että miten homma täällä pyörii. Ja just niinku käytiin sitten noiden parin konsultin kanssa jälkeenpäin terassilla tutustumassa ja se oli kyllä tosi hauskaa. Kuvaile vähän tuota muuta kanavakonsulttiryhmää. No ne on tosi kivoja. Mua ensin pelotti hirveästi, kun mä näin niiden muiden kuvaukset. Apua, siellä on kaikkia mediatekniikan insinöörejä ja kaikenlaista, mutta ne on kaikki tosi mukavia ja iloisia myöskin ja sellaisia hyvin toimeentullaan tässä porukassa. Että on kyllä ollut ilo työskennellä nämä pari päivää heidän kanssaan. Mitä odotat eniten tältä tulevalta vuodelta? No eniten odotan, että tässä tapaa just näitä uusia ihmisiä, että heidän kanssaan luodaan sellaisia hyviä suhteita, ystävyyssuhteita ja sitten toivon kanssa niin kuin just uusia elämyksiä, kokemuksia, tietotaitoa siitä, että miten tällaista mediataloa pyöritetään ja miten ohjelmia luodaan.